Eli viime viikonloppuna me puhuttiin teidän elämästänne jo, ja tänään me jatketaan. Eli mitä sä teit koulun jälkeen, kun koulu loppui? Ja kuinka vanha sä olit, Marina, kuinka vanha sä olit, kun sun koulu loppui? Peruskoulu. Marina, haluatko sä puhua? Joo, ole hyvä. Kun minä lopun, minulla oli 15 vuotta. 15 vuotta? Okei. Okay. Kuinka monta vuotta sä olit koulussa? Minä opiskelin 8 vuotta. 8 vuotta, joo. Mä olin koulussa 8. Meni omaikin opistossa. Okei, ja kun olin 15 vuotta, lähdin, tai anteeksi, lähdin. Miten sä sanoit? Joo, menin tai pääsen. Pääsen, kyllä. Joo. Pääsen. Mihin? Omaikin opistossa. Mm-hmm. Oliko se ammattikoulu? Tietokoneita. Oliko se ammattikoulu vai ammattiopisto? Vai oliko ammattikoulu? Minä opiskelin tietokoneita. Okei, okay, joo. Pääsen ammattikouluun ja opiskelin tietotekniikkaa. Joo. Tietotekniikkaa, kyllä. Hyvä, okei. Okay. Oletko sä töissä nyt, Marina? Mitä? Oletko töissä? Nyt ei. Minä opiskelen suomen kieltä kurssille. Joo. Asut sä täällä Suomessa? Joo. Asut. Hyvä. Okei. Okay. Eli opiskella. Joo. Meidän ensimmäinen sana opiskella. Kyllä. Mitä? Marina, voisitko toista? Mitä sä opiskelet? Mitä opiskellaan? Mitä? Joo, nyt. Suomessa nyt. Mitä opiskelet? Suomen kieltä. Suomea. Opiskele suomea. Suomea. Kyllä, suomen kieltä. Suomen kieltä. Kurssilla. Hyvä. Kyllä. Joo. Opiskelen mitä? Suomen kieltä. Suomen kieltä. Kurssilla. Joo. Tai suomea kurssilla. Joo. Onko hyvä kurssi, Marina? Onko hyvä kurssi? Joo, tosi onko hyvä. Okay. Se on toinen kurssilla. Kyllä. Opiskeletko netissä? Netissä, joo. Netissä, verkossa. Ja luukossa. Okei, okay. Kyllä, kyllä, hyvä. Oleg on tulossa tänne. Mm. No niin, eli mitä? Esimerkiksi jos tietotekniikka, IT, tietotekniikkaa, mitä, partitiivi, joo, ja sitten silloin kieltä. Partitiivi. Kyllä, opiskella mitä. Tai sitten minä puhun, että mä opiskelin. Ei nyt, ennen, joo, opiskelin opettajaksi. Joo, mä opiskelin opettajaksi. Kyllä. Eli tämäksi. Myyjäksi, lääkäriksi, opettajaksi opiskella. Kyllä. Okei. Okay. No entä Aapo? Marina, kiitos. Aapo, mitä sä opiskelet nyt? Nyt. Aa, nyt. Mä nyt opiskelen suomen kieltä. Suomen kieltä. Joo. Olen opiskellut suomea noin 6 kuukautta. Okei, okay. Joo. Olen opiskellut suomea noin 6 kuukautta. Kuukautta, joo. Joo.
Olen opiskellut. Kyllä. Tämä alkoi ennen. Ennen, joo. Joo, ja jatkuu. Okei. Okay. Jatkaa, joo. Jatkuu, joo. Olen opiskellut. Mm-hmm. Kyllä. Okei. Okay. Mm-hmm. Hyvä. Joo. No entä yliopisto? Mitä sä teet koulun jälkeen, Aapo? Koulu loppui. Koulun jälkeen hän oli opiston. Hän oli opiston. Tosi hyvä. Joo. Joo. Koulun jälkeen hain. Hain oli opiston. Joo. Joo. Kuinka vanha sä olit? Yliopistossa. Kun sä hait yliopistoa. Yliopisto. Kuinka vanha oli? Mm. Joo. Kuinka vanha sinä olit? Kelan yliopistossa 3 vuotta. Joo. Noin 3 vuotta. Joo, mutta en nyt mene sinne. En nyt mene sinne, koska korona ja siellä on, täällä on myös turvallinen sota. Siksi mä en mene sinne. Missä? Onko sun kotimaassa sota? Joo, kotimaassa joo. Joo, okei, okay, kyllä. Eli täällä on turvallisempaa. Joo, joo. Joo, kuin siellä sun kotimaassa. Oh, joo, umaren sitä. Joo, joo. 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 Aapo? Joo. Sinä hait yliopiston. Joo. Joo. Kuinka vanha sinä olit? Olit. Joo, olit. Kun hait yliopistoa. Kun hain yliopiston. Kuinka joo. vanha olen? Kyllä. Olen 18. 18. Joo. Nuori mies. Nuori, joo. Kyllä. Joo. Koulun jälkeen hain yliopiston, joo, olen silloin 18 vuotta. Ja. Kyllä, okei. Okay. Hyvä. No niin, kiitoksia ja mä kysyn vaikka Vovalta. Vova, tervetuloa. Mm-hmm. No, terve. Joo, mitä kuulla? Hyvä, kiitos. Entä sinua ole? Hyvä. Oikein hyvä. Sun koulu, kun koulu loppui, kuinka vanha olit? Mä olen 15 vanha. 15 vuotta vanha. 15 vuotta vanha. Joo. Olitko sä koulussa 8 vuotta? Olitko koulussa 8 vuotta? Joo. Joo. Kyllä. Mä olen koulussa. Hyvä. Mitä sä teit koulun jälkeen? Koulun jälkeen pääsen ammattikouluun. Ammattikouluun, joo. Mikä on sun ammatti? Mun ammatti oli hitsaaja. Hitsaaja, joo. Joo, oli ja on. Kyllä. Oli. Okei. Mun ammatti ei ole hitsaaja. Joo. Missä sä oot töissä nyt? Mä olen töissä vetturin kuljettajana. Okei. Okay. Asut sä täällä Suomessa? Ei ole. Eiku joo, sä okei. Okay. Joo. Hyvä. Kyllä, nyt mä muistan. Jep. Kyllä. Opiskella. Joo. Mutta silloin ammattikoulussa sä opiskelit hitsaajaksi. Onko oikein? Joo. Sinä opiskelit. Kyllä. Joo. Se on oikein. On oikein. Sano sinä. Mitä opiskelit? Opiskelin. Joo. Opiskelen Kato, mä opiskelen opettajaksi. Joo, sinä
Opiskelen. Ah, mä opiskelen hitsaajaksi. Hyvä, joo. Opiskelen hitsaajaksi, kyllä, koulun jälkeen. Joo, hyvä. Okei. Okay. Eli opiskella mitä? Esimerkiksi tietotekniikkaa tai historiaa, suomen kieltä. Tai sitten tämä, ammatti plus ksi, opettajaksi, hitsaajaksi, lääkäriksi. Joo. Onko vaikea tämä, Vova? Onko vaikea? Joo, se, tämä on vaikea. On vaikea. Okei. Okay. Joo. Ei ole helppo juttu. It's not easy, think. On vaikea. On vaikea, kyllä. Oleg, tervetuloa. Terve, terve. Joo. Mitä sä teit koulun jälkeen, Oleg? Mä opiskelin suomen kieli. Suomen kieli. Joo, kato. Esimerkiksi sinä olet 16 vuotta tai 15 vuotta, sorry. Joo, koulun jälkeen. Mitä sä teit? Missä sä opiskelit? Se on yliopistossa. Ei. Paljon vuotta sitten. Kyllä, kyllä. Monta vuotta sitten. Oh, monta vuotta. Monta kyllä. Vuotta. Oliko se ammattikoulu, yliopisto? What was se on, it? University on, or ammattikoulu. Okei. Okay. Ja yliopisto myös. Okei. Okay. Mikä oli ensimmäinen? What was the first? Ensimmäinen. Oliko se ammattikoulu? Se on, which one was the first? University or that professional school? No, university was second one. So. Second one, okei. Okay. Joo, eli ammattikoulu. Ammattikoulu, ja yeah. Sitten? Ja sitten yliopisto. Yliopisto, joo, kyllä. Kuinka vanha sä olit, kun sä pääset ammattikouluun? Olet? Ammattikoulu, 10 vuotta. 10 vuotta. Ei, 10. 10 years. 10 years. 10. 10. So you were 10 years when you studied professional school. Ei. Se on ammattikoulu, se on first school. Joo. Joo, sinä kuinka vanha sinä olit? Okay. What was your age? How old you were? 60 vuotta. Oleg, ei. Joo, kato. Kuinka vanha sä olit, sä olit, kun pääsit ammattikouluun? So. Joo. Tarvitsen laskun. Kuinka vanha sä olit? Eli 15, 16. 17. No niin, joo. Okay. Hyvä. Sano. Kun mä pääsin ammattikouluun, mä olin 70 vuotta. 17. Sorry. 17. Joo. Olen 17 vuotta. Joo. Kun pääsen ammattikoulu. Kyllä. Joo. Ammattikoulussa 2 vuotta, 3 vuotta. Kuinka pitkään siellä opiskelet? Ole ammattikoulussa? 2 years? No. 2 vuotta? 5 vuotta ammattikoulussa. 5 vuotta, okay. 5 vuotta, joo. Joo. Ammattikoulussa. Уверены? Нет, я говорю венея. Профессия, как это по-русски? Профессиональная школа обычная. Весь год. 5 years. Училище профессиональное.
5 years. Kiitos Marina, kyllä. Oleg. Mm-hmm. Ja, no, no 5 years. Vai? Tämä. 5 vuotta. Joo, no puhutaan sitten tunnin jälkeen me. Kun mä pääsin ammattikouluun, sitten mä olin, opiskelin universitetissa. Kyllä, joo. Yliopistossa. Hyvä, joo. Ammattikoulun jälkeen, jälkeen. Joo, pääsin yliopistossa. Mihin? Yliopistossa. Joo. Kato. Pankkiin. Mihin? Yliopistossin. Toon. Joo. Yliopiston. Kyllä. Yliopiston. Hyvä. Yes. Mm-hmm. Ammattikoulun jälkeen pääsen yliopistoon. Joo. Kyllä. Mm-hmm. Hyvä. Mitä sä nyt opiskelet, Oleg? Nyt opiskelen suomen kieli. Suomen kieltä. Kieltä. Mm. Joo, hyvä. Suomen kieltä. Mä opiskelen suomen kieltä 5 vuotta. Joo. Olen opiskellut suomen kieltä 5 vuotta. Joo. Olen opiskellut. Tosi paljon vikkeä. Joo. Like present perfect. Joo. It started in the past and it still goes on. Yes, it was, but still. Yes, kyllä, olen opiskellut. Joo, kyllä. Hyvä, ole. Kiitos. Hyvä, okei. No niin. Sitten oppia. Oppia ja mitä? Esimerkiksi, no mä kysyn vaikka. Tope, tervetuloa. Moi. Joo. Onko sulla ammatti? On. On. Saanko mä kysyä, mikä? Mikä on sun ammatti? On nyt ammatti. Joo. Mitali työntekijä. Mm. Joo. Oletko töissä tehtaassa? Olen töissä tai... Missä? Joo. Joo. Anteeksi. Mä... Joo, töissä on täällä. Suomessa. On kyllä. Suomessa. Joo. Firma, joo. Tehdas. Mikä paikka? Se on konepaja. Okei. Metalle. Onko se joku tämmöinen metallimies? Vai? Joo, ihan sama se metalli. Metallimies. Sä teet metallitöitä, niinkö? Hitsaaja? Joo, se ja sorvaaja. Okay. Ja asentaja. No niin. Okei, okay. Eli hitsaus ja metallitöitä. Oh, hitsaus, sorvata ja asentaa. Okay. Hyvä, joo. Onko se firma? Onko? On se firma. On se iso, onko iso yritys? Ei, se on vain pieni. Pieni, okei, okay. Kyllä. Joo. Ennen tätä, missä sä opiskelit? Missä opiskelit? Opiskelitko ammattikoulussa, kurssilla? Joo, minä opiskelin myös suomen kieltä. Kyllä, joo. Okei. Okay. Entä sinun ammatti? Joo, minun ammatti on meriliikenteeni. Ahaa. Okei. Mutta sä oot töissä, sä nyt teet metallitöitä. Niin. Joo. Okei. Mutta laivalla se eri. Okei, kyllä.
Joo. Missä sä opiskelit koulun jälkeen? Missä opiskelit koulun jälkeen? Se oli se akademia. Akademia, okei. Okay. Missä? Sun kotimaassa, niinkö? On, se oli kotimaassa. Mun kotimaassa. Joo. Okei. Okay. Akademia. Kyllä. Mutta no, suomalainen sanoo yleensä yliopistossa, tai täällä ei ole kyllä. Eli se on vissiin niin kuin yliopisto täällä. Onko? Joo. Tai sitten ammattikorkeakoulu voi olla. Ammattikorkeakoulu voi olla kyllä. Ehkä. Ammattikorkeakoulu. Joo, täällä ei puhuta akatemia. Kyllä. Se oli ammattikorkeakoulu. Joo, se oli 4 vuotta. Kyllä. Joo. Kyllä. Mutta täällä Suomessa sulla on nyt eri ammatti. On täällä eri ammatti. Joo, kyllä. Kyllä. Hyvä. Oppia. Onko tuttu sana? Tope. On se tuttu. Joo, kyllä. Oppia ja mitä? Esimerkiksi? Mä opin täällä esimerkiksi Suomessa eri kulttuuria. Joo, hyvä. Mitä muuta sä olet oppinut? Kyllä. Ja myös mä opin myös suomen kieltä vähän. Joo, eli tämä on hyvä sana, tutustua. Sä tulit Suomeen ja tutustuit Suomen kulttuuriin tai suomalaisen kulttuuriin. Tutustua. Niin. Joo, ymmärrätkö tämän? Tutustua. Topi. Kyllä. Hauska tutustua. Joo, mä kuulin näin. Joo, sä tulit tänne ja niin tutustuit suomalaisen kulttuuriin. Joo, on se. Joo, kyllä mä tykkään tutustua. Joo. Sä opiskelit suomen kieltä ehkä kurssilla. Missä sä opiskelit suomen kieltä? Tope. Tuolla Helsingissä, Kaisaniemessä. Okei. Okay. Kuinka pitkän opiskelet sitä? Se vain puoli vuotta. Vain puoli vuotta, okei. Okay. 6 kuukautta, okei. Okay. Joo. Oletko oppinut paljon? Ei, se vain. Mä oon määrittää joskus, mutta mä puhun vain. Ei ole paljon, mä puhun toisessa suomeksi. Joo, kyllä. Eli jonkun verran. Puhut jonkun verran. Joo. Kyllä puhun. Puhun, joo. Mutta ei ole paljon. Ei paljon, ei vähän. Jonkun verran. Niin. Joo. Ja nukun. Niin, hyvä. Eli sinä olet oppinut paljon. Joo. Kyllä opin. Kurssilla. Joo. Kurssilla. Joo, suomen kurssilla sä opit puhumaan. Suomen kieltä. Kyllä. Joo. Opin puhumaan. Opin puhumaan suomen kieltä kurssilla. Kyllä, kyllä. Joo. Eli oppia mitä? Esimerkiksi uutta, uusi. Uutta. Joo, tai mitä tekemään? Mitä tekemään? Minä opin puhumaan. Joo. Opin puhumaan. Mä kirjoitan. Kurssilla. Kurssilla. Mitä sä opit? Kurssilla. Mä opin esimerkiksi. Mitä tekemään? Puhutan ja kirjoitetaan. Puhumaan. Joo. Kirjoitetaan. Ja kirjoittamaan. Kirjoittamaan. Hyvä. Ja kuuntelemaan. Joo, puhumaan. Ja ymmärtää. Suomea ja kirjoittamaan. Ja hyvä. Ymmärtämään. Suomeksi. Joo.
opit ymmärtämään, okei, niin kuin puhetta, suomalaisen puhetta. Joo, puhetta. Joo, kyllä. Mutta elämä kyllä, ihan arkielämä opettaa enemmän jo minusta. Kyllä, se itse elämä opettaa, kun sinä puhut joka päivä ihmisten kanssa. Joo. Se on parempi kuin kurssi, Tope. Jaa, joka kyllä. Päivä sinä puhut ihmisten kanssa suomeksi, se on parempi kuin kurssi. On se, joo, se eri mieltä, jos puhutaan esimerkiksi ihmisiä, vai ei ole samanlainen kuin kuulussa, se eri, okay. Se eri kieltä. Se on helpompi kuulussa kuin ulkona. Okei, kyllä, koska ulkona puhutaan puhekieltä. Niin, ja se on myös suomalaista, se puhuu tosi nopeasti. Nopeasti, kyllä, ja puhekieltä. Niin, ja sitten me, voi. Jos mä ymmärrän vain kaksi sanaa, se sitten muita ei ymmärrä enää. Joo, kyllä, idea. Joo. Idea on tosi tärkeä asia, että jos sä ymmärrät idean, se on tärkeä. Joo, josko siellä toinen paikka, esimerkiksi se siellä on muori. Kun Helsingissä se helpompi suomikieltä. Joo. Täällä on vaikeampi. Esimerkiksi Oulussa se vaan paljon muurit eri. Kyllä, sä oot oikeassa, mutta älä stressa, ei tarvi stressata. Kannattaa harjoitella. Ei mulla stressiä, kaveri stressiä mulle. Okei. Eli kannattaa harjoitella. Kyllä. Harjoitella, practice. Harjoitella joka päivä. Lukea. Ehkä voit katsoa leffaa, voit kuunnella musiikkia, voit katsoa videoita YouTubesta ja voit käydä suomen kielen kurssilla. Eli harjoittelu on tosi tärkeä. On, se on tosi tärkeä. Joo. Harjoitella mitä? Mitä sä, Tope, harjoittelet joka päivä? Joo. Se vähän semmoiksi. Mitä sanot? Suomen kieltä. Suomen kieltä. Kyllä. Mä harjoittelen mitä? Suomen kieltä. Harjoitteletko sä suomen kieltä joka päivä? Nyt pitää joka päivä. Pitää. Joo, kannattaa. Kannattaa, kyllä, se on hyvä. Okei, hyvä. Harjoittele suomen kieltä. Joo, päivittäin. Joka päivä, päivittäin. Päivittäin. Joka päivä. Päivittäin. Sama juttu. Okay. Sama juttu. Kyllä. Joo. Harjoittelen suomen kieltä päivittäin. Päivittäin. Joka päivä. Hyvä. Onko tuo verbi päivittäin? Ei. Elikkä kysymys on, kuinka usein? Mä harjoittelen suomen kieltä. How often? Kuinka usein? Päivittäin. Okei. Okay. Joo. Se ei ole verbi. Päivittäin. Joo. Kyllä. Se on adverbi. Joo, pitää muistaa tämmöinen. Kyllä. Se on hyvä sana. Joka päivä, päivittäin. Päivittäin. Kyllä. No niin, nyt sä olet oppinut uuden sanan. Joo. Yhden uuden sanan päivittäin, kyllä. Entäs päivittää, onko se eri sana? Päivittää. Päivittää, joo, se on verbi, se on eri. Päivittää. Päivittää. Päivittää, oh, kyllä, se oli meillä just viime viikonloppuna. Päivittää, kato, tämä on verbi. Joo. Esimerkiksi tietokone. What is in English? Update.
Okei, okay. Joo, joo, se update. Joo, joo, it's different, eri sana, kyllä. Joo. Joo, Tope, kiitoksia. Joo, kiitos. Kiitos. Kiitos sulle. Ja joo. Nyt on vaikea sana, pyrkeä. Mitä se tarkoittaa? Kuka tietää? Ehkä Boris tietää, tai Ngan tietää, tai Tima. Pyrkiä. Marina. Ja. Joo. Tarkoittaa yrittää. Kyllä, joo. Tai sitten, jos minä, Boris, jos mä kirjoitan, jos mä sanon esimerkiksi, mä pyrin presidenttiksi. No ei, mä pyrin lääkäritse. Voitko selittää, mitä mä puhun? Mä pyrin lääkäriksi, eli mitä? Mä pyrin lääkäriksi. Mä pyritän opiskella lääkäriksi. Hyvä. Joo, eli mä haluan. Joo, haluan. Mä haluan olla valmistua lääkäriksi. Kyllä. Joo. Kyllä. Mä pyrin lääkäriksi, eli lääkäri, se on minun tavoite. Tavoite. Mä haluan olla lääkäri. Joo, mä pyrin lääkäriksi. Se on minun tavoite. Tavoite. Is it like a wish? Pieni hetki. En ole varma, että... Joo, joo. Wish, okei. Okay. Joo, tavoite. Minun tavoite on olla lääkäri. Lääkäri, kyllä. Kyllä. Mä pyrin lääkäriksi, eli minun tavoite, it's something like my wish. Joo, aim, no, aim, wish. Minun tavoite on olla lääkäri. Like, my wish is to be a doctor, englanniksi. Okay. Joo, okay, kyllä, mä pyrin. Okei, Boris, jos mä sanon, että mä pyrin yliopistoon. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että yritin päästä yliopistoon. Kyllä. Joo, yritän päästä ja mä haluan yritän minun tavoite. Päästä. Joo. Minun tavoite on opiskella. Minun tavoite on olla opiskelija, yliopiston opiskelija. Kyllä, kyllä. Minun tavoite on olla. Opiskella tai olla, kyllä, olla opiskelija yliopistossa. Joo. Tai on opiskella yliopistossa. Olet oikeassa, kyllä. Joo, okay. You are right. On opiskella yliopistossa. Joo, hakea. Vähän niin kuin hakea, eli mä pyrin yliopiston, mä haen yliopiston, apply. Joo. Mä haen yliopiston. Kyllä, kyllä. Joo. Pyrkeä mihin? Mihin, eli tässä mihin yliopistoon. Joo. Joo. Ja voi olla verbi, Boris, esimerkiksi mä pyrin korjaamaan auton. Pyrin. Joo, joo. Mä pyrin korjaamaan pyörää. Esimerkiksi, kyllä, kyllä. Mä pyydän ajamaan lumilauta. Kyllä, joo, hyvä, kyllä. Eli kaksi verbiä, pyrkiä ja toinen maan. Mä pyrin mitä tekemään. Joo, pyrin
lukemaan, pyrin ajamaan, pyrin korjaamaan. Joo. Kyllä. Pyrin puhumaan suomeksi. Kyllä, kyllä. Oot sä täällä Suomessa? Oletko? Joo, olin Suomessa, Lapissa, Kemissä. Ja mä oon täällä Kemissä. Joo, olen myös Kemissä, eli ehkä me ollaan naapureita. Joo. Kyllä. Naapureita. Joo. Me ollaan naapureita. Joo, sun kanssa. Kyllä. Naapureita. Neighbors. Naapureita. Maybe we are neighbors. Joo. Kyllä. Hyvä. Okei. Hyvä. Kiitos sulle. Kiitoksia. Kiitos sulle. Ymmärrättekö kaikki tämän sanan? Olet Marianna, Aapo, Tope, pyrkiä, Olek ja kaikki. Mä ymmärrän 60%. Pyrkiä. Pytatsa, strimitsa. Kyllä, pyrkiä. Monta vaihtoehtoa kyllä. Englanniksi hetkone. Toimiko mulla netti? Mitä haluaa? Kyllä, tavoite. Sinun tavoite. Pieni hetki, mä katson vielä englanniksi nopeasti. Odota. Mitä? Quickly. Nopeasti. No. Ei quickly. To strive. Mikä sano? To pyrkeä. Tämä pyrkiä. Olek, joo. To stream. Стремиться. Какая ваша цель? Куда вы стремитесь? Your target. What's your final target? Kyllä. To try to strive englanniksi. Joo. Eli mikä on sinun tavoite? Mitä haluat? Kyllä, Marina. Joo, pyrkiä ja mihin? Esimerkiksi joku pyrkii vaikka presidentiksi. Eli hän haluaa olla presidentti. Nkan, ymmärrätkö sä tämän sanan? Joo, minä ymmärrän. Hyvä. Okei. Kiitoksia. Jeps. Päästä. Nkan, päästä. Mihin sä pääset koulun jälkeen? Joo, minä pääsin ammattikouluun opiskelemaan kirjanpitäjäksi. Tosi hyvä. Aivan oikein, kyllä. Koulun jälkeen. Kuinka vanha olit? Joo, kun mä olin 18 vuotta. 18 vuotta, joo. Aikuinen, ei ole lapsi. Kyllä, aikuinen. Eli täysi-ikäinen. Joo, täysi-ikäinen, ei ole lapsi. Koulun jälkeen pääsen yle. Oliko ammattikoulu? Ammattikoulun opiskelema. Joo. Mikä on sun ammatti? Joo, kirjanpitäjä. Kirjanpitäjä. Oletko töissä nyt? Joo, nyt minulla ei ole töissä. Mä en ole töissä. Joo. Valitettavasti. Unfortunately. Joo, valitettavasti. Mä en ole. Miksi sä et ole töissä? Joo, kun minä muutin Suomeen ja haluan vaihtaa. Ammattia. Ja nyt minä aloitan opiskella lähihoitajaksi. Lähihoitajaksi, joo. Milloin sun opiskelu alkaa? Ensi marraskuussa. Ensi kuussa,
Joo, ensi kuussa. Ensi kuussa, marraskuussa. Joo, okay. Kyllä. Joo, lähihoitajaksi. Kyllä. Joo, eli esimerkiksi tämä, olla töissä missä. Joo. Kuinka pitkään opiskelu kestää nyt lähihoitajaksi? Sä opiskelet 2 vuotta, 3 vuotta? Joo, noin 2-3 vuotta. Okei, okay. No esimerkiksi 2,5. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Ja sitten, kun sinä olet valmis, sä joo. Valmistut mistä? Valmistut. Joo. Ja, Mistä sä valmistut? Joo, kun minä valmistun ammattikoulusta. Hyvä, joo. Pääsen töihin. Pääsen töihin, joo. Mihin? Esimerkiksi hoivakotiin. Kotiin. Kyllä, joo, kyllä. Ja sitten sä siellä sä hoidat vanhuksia. Joo, kyllä. Joo, vanhuksia, kyllä. Hyvä, se on tosi hyvä ammatti, kyllä. Lähihoitaja. Joo. Mitä mä kirjoitan? Mä kirjoitan, että noin 3 vuoden päästä, about, how to say, after about 3 years, joo, noin 3 vuoden päästä mä valmistun ammattikoulusta. Joo, ammattikoulusta pääsen töihin. Mikä se oli? Hoivakoti, oliko? Joo, hoivakotiin, kyllä. Ja sitten olen töissä. Hoivakodissa. Joo, hoivakodissa, lähihoitajana. Hyvä, kyllä. Olen töissä lähihoitajana. Joo, hoivakodissa lähihoitajana. Hyvä. Sä ymmärrät hyvä. Kaikki. Se on vaikin. Hän puhuu tosi hyvä. Tosi hyvin. Kylläkään, kiitos. Sä puhut tosi hyvin. Kuinka pitkään? Se on vaikin ihmiselle. Joo, kyllä. Mm. Joo. Mummo, pappa. Joo, se on tosi tärkeä. Hyvä. On tosi tärkeä. Kylläkään. Kuinka pitkään olet opiskellut suomen kieltä? Joo, minä opiskelin suomen kieltä puolitoista vuotta. Puolitoista vuotta. Joo. Joo. Joo, 1,5 vuotta. Joo, kyllä. Puolitoista vuotta. No niin. Ja tosi hyvin puhut nyt. Joo, kiitos. Kyllä. Sä tulit tänne tänään. Miksi? Sana. Onko tämä? Tulitko? Joo. Joo. Sana. Puhu. Joo. Tulen harjoittelemaan. Hyvä. Tänä. Suomen kieltä. Joo. Puhumista. Joo. Puhumista, kyllä. Tulin joo. Harjoittelemaan puhumista. Joo. Ja. Suomen kieltä tai suomen kieltä tai sitten puhumista. Ja puhut jo tosi hyvin, kyllä. Joo, kiitos. Okei. Okay. Ja lähihoitaja on tosi hyvä ammatti. Joo. Joo. Ja sitten sä teet tosi tärkeää, mutta raskasta joo. Työtä. Joo. Is tämä it difficult minulla... or heavy or what is it difficult? Joo. Raskas. Raskas, joo, raskasta työtä. Mutta tämä on hyvä. On, se on tosi hyvä. Kyllä se on tosi tärkeä ammatti ja joo. Työ, kyllä. Sama kuin sairaanhoitaja. Kyllä, sairaanhoitaja ja lääkäri, lähihoitaja ja siivoja ja joka ammatti
on tosi tärkeä mun mielestä. Kyllä. Joo. Hyvä. Kiitoksia. Kuulun jälkeen. Kuka teistä on naimisissa? Ehkä Marianna on naimisissa. Dima. Ei kun Marianna on täällä. Marianna. Olen, joo. Joo, oletko naimisissa? Ei. Oletko sinkko? Oletko sinkko? Joo, kyllä. Nyt on, okei, kyllä. Harmi, että mä haluaisin kysyä, että esimerkiksi sinun puoliso, ehkä Marina on naimisissa sitten. Marina, joo, oletko naimisissa? Kyllä. Joo. Tavata kenet? Sinä tapasit sinun puolisosi, miehesi. Milloin, Marina? 2 vuotta sitten. Okei, tosi vähän aikaisin. Okei, kyllä. Joo, puhu, sano. Tapasin. Missä on minun uusi perhe? Kyllä. Minulla on tyttö. Se asuu kaukana minusta, Kanadassa. Minä asun miehen kanssa, Voivokylissä, 2 vuotta. Joo, kyllä. Sä olet asunut Suomessa 2 vuotta. Kyllä, kyllä. Eli kato, tapasin mun puolison tai puolisoni 2 vuotta sitten. Mm-hmm. Missä, Marina? Netissä, diskossa, baarissa? Netissä, kyllä. Joo. Minä asunut Ukrainassa. Ukrainassa, kyllä. Kyllä. 2 vuotta sitten minä muutin Suomessa. Muutin Suomeen. Suomen, kyllä. Ja opiskelet suomen kieltä. Joo. Mitä kieltä puhutte kotona? Venäjä ja Ukraina. Okei, joo. Mutta ei vielä, ei suomea. Ei. Joo, kyllä. Onko sulla suomalainen mies? Joo. On, kyllä. On Inkeri. Joo. On hyvä harjoitella kotona. Joo, en puhu suomea, en halua. Kyllä, okei. Tapasin tavata jo kenet puolison, jo minun puolisoni. Kyllä, ymmärrättekö kaikki? Dima ja Oleg Ngan totta kai ymmärrän. Joo. Tope. Joo. Ei, kyllä. Ymmärrän. Mitä? Kuka? Tope. Puolisoni, mikä tarkoittaa? Joo, puoliso, eli sinun mies tai sinun vaimo. Puoliso. Spouse, is it? No. Spouse. Your half, I would say. Puolisoni. Joo, puoliso. Puoliso, puoli. It's like, puhutko englantia, Tope? On puoli. Do you speak English? Yes. Yes, it's your half in this life. Your spouse? Yes. Spouse. Kyllä. Puoliso. Vaimo. Puoliso. Jo. Tai mies. Puoliso. Okay. Niin. Minun puoliso. Minun. Joo. Tapasin puoliso niin 2 vuotta sitten. Toi on hyvä kielioppi. On hyvä, kyllä. Tai mun puolison. Mun you can puolison. Say, sä voit sanoa. Joo, mun puolison. Tapasin mun puolison 2 vuotta sitten. Kyllä. Onko sulla puoliso, Tope? On. Onko? On. On. Joo. Hyvä. Missä sä tapasit sun puoliso? Missä? Suomessa. Suomessa, joo. Niin. Diskossa, ei, baarissa. Museossa. Ravintolassa, ne. Kyllä. Kuinka kauan sitten? Tosi kauan. Kuinka monta vuotta sitten? 17. 17 vuotta sitten. Joo. Kyllä.
Kyllä, joo. Ja olette olleet monta vuotta yhdessä. Joo, many years together. Nyt on... Kyllä. 17. 17, kyllä. Joo. Joo, hyvä. Tutustua. Tutustua keneen? Puolison. Joo, puolison. Keneen? Kyllä. Miehen. Vaimoon. Mä tutustuin, kyllä. Netissä, ravintolassa, museossa, koulussa, yliopistossa, kyllä. Keneen tutustua. Joo. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Mä sanon nyt teille kaikille kiitos paljon. Ja, joo, ja me nähdään sitten ensi sunnuntaina teidän kanssa. Oli tosi kiva jutella. Tope, joo, Aapo, kiitos. Marina. Joo. Ja minulla on kysyvä. Kysyvä. Onko pyrkiä verbi saman kuin haluta olla? Haluta olla. Haluta. Esimerkiksi haluan olla. Jo. Onko sama kuin pyrkiä? Haluan olla. No, esimerkiksi mä haluan olla lääkäri. Joo. Mutta mä pyrin, something like it means, puhutko English? Joo. Do you speak? Yes. So it means like you want to start it. Want to stay. Oh. You want, and you want like to start it, to study. Yes, to study or to do it or to fix it or, okay? You want to do it, to start. Okay. Joo. Kiitos Aapo sulle. Joo. No niin, Oleg, Boris, Timo ja kaikki. Kiitoksia. Nähdään. Kiitos paljon Xenia, kiitos paljon. Oleg, mä laitan sulle viestin vielä. Joo, moikka. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.